Venäjät! Näinkö oikein? Kylttihän se siellä! Mitä sinne lukee? Saatanan typerä idiootti! Tämän kyltin sisältö on niin kiihottava, että se saa minut runkkaamaan. Ei saara tädin kivekset! Nyt juosta! Ei väliä, mulla ois mersu! Oliko hyvä kyyti? Aivan ihana. Mikäs se tuolla? Oi voi. Mikä miestä vaivoo? Olen kauheassa puutteessa. Ekstaasisienet ovat alkaneet mystisesti kadota täältä luolasta. Joo. Ja minulle ekstaasisienet ovat koko sieluni, elämäni ja ruokani. Ja nyt ne ovat lopussa. Ekstaasi kaunista kuin miehen kukito, ja narkomaanin silmissäni loistaa aurinko. Näiden sienten vuoksi tutkisin vaikka 100 tämän vuoden koloa, ja sitä paitsi ekstaasi kasvattaa moloa. Kasvattaako ihan oikeasti? No totta helvetissä. Tulkaa mukaani luolaan, niin minä näytän. Ennen vanhaan näitä ekstaasisieniä kasvoi kaikkialla täällä luolassa. Niitä saattoi poimia mistä vain halusi. Nykyään niitä saa olla sitten hankkimassa kuokkien ja lapioiden avulla. Mitä? Mistähän se johtuu? Väitän, että joku varastaa parhaat päältä. Tuo on aivan varmasti ekstaasikontiainen. Aivan ihana. Lähdetään perään! Oh! Aivan ihana. Ne taitavat olla kaikki aivan ekstaasissa. Puhuvatkohan ne nytkin jostain henkevästä aiheesta? En ymmärrä ollenkaan, mistä ne puhuvat. Aivan ihana. Moikka! Salakuljettajathan ne siinä! Saatanan kiveksen nuolijat! Olette vieneet minun kaiken ekstaasini! Joo. Niin olemmekin. Saatanan heterot! Mä tapan teidät molemmat! Aivan ihana. Seksuaalista syrjintää! Nyt viemme kaiken ekstaasin nenän edestä. Joo. Ei koskaan! Oi.